Kaveri sanoi hyvin mulle, että hei, sulla on selkeästi hermo-ongelmia, sulla on selkeästi selkäongelmia, niin yksi hyvä paikka, mihin voisit mennä, niin kokeile joogaa. Mä sanoin, okei, minäpä kokeilen. Jooga on mahtava paikka, jos haluaa eroon itse tunnostaa. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on käynyt joogassa, mutta tälleen oli minun kokemus. Ensinnäkin, sä oot ihan pihalla, sä kävelet semmoiseen tyhjään huoneeseen, mikä hämärretty valo. Siellä on kynttilöitä ympäriinsä ja siellä on yksi tyyppi keskellä, joka kuiskailee. Ja se on ahdistavaa. Et sinä tiedä mitä, siellä yhtäkkiä yksi kynttilöitä ympäri, yksi on silleen, tervetuloa. Ja mä oon silleen, mitä täällä tapahtuu? Tämä on rauhantyyssiä. Minusta tuntuu, että tämä on murhantyyssiä tällä hetkellä. Miksi sinä kuiskaat? Mitä täällä tapahtuu? Minä haluan herättää. Mitä? Tosin mä ymmärrän, että ei joogaa voi mennä siellä. Terve! Minä tulin venyttelemään! Sitten mä yritän löytää oman paikkani siellä. Yritän tietenkin mennä oven viereen, koska se on niinku aloittelijan paikka. Siellä pääsee äkkiä ulos ahistaa. Ja sitten alkaa se tunti. Itse asiassa teki aika hyvä, koska se sanoo, että otetaan ensimmäinen asana. Ja mä sanoin, että anteeksi, mä en täällä ekaa kertaa, mutta mikä on asana? Se on niinku asento, mutta intiaksi. Okei, mutta miksi sinä olet sanonut niinku asento niinku suomeksi? Sori, että mä tartun tähän, mutta... No koska tää tulee Intiasta, niin asana niinku asento, mutta niinku intiaksi. Niin, mutta kun mä en puhu intiaa, niin eikö se helpompi vaan sanoa ihmisille, että olisi niinku asento, otetaan ensimmäinen asento. Sitten se on, hei, nyt ihan oikeasti turpa kiinni. Sä oot ensikertalainen, sä et tajuu kaikkea. Mä ihan oikeasti vaan kiinnostaa. Hei, jos mä sanoisin asento, niin se ei kuulosta niin mystiseltä. Ja kukaan ei maksa tästä näin paljon. Ymmärrän. Otetaan ensimmäinen asana. Ja se on hyvä. Hän oppasi, että okei, nyt ensinnäkin selkä suoraksi. Ja mä suorastin selkä suoraksi. Vie jalka oikealle suorana. Ja mä olin sitten, okei, minäpä kokeilen. Hei, tää onnistuu. Mut sit se vielä jatkuu. Sit se on siellä, ja nyt. Selkä suorana, vie päätä kohti lattiaa. Siis hän näkee, mä taistelen, hän kuvittelee, mä en kuulu. Hän on silleen, herra, päätä kohti lattiaa. Ja hän on silleen, tää on mun maksimi. Tää ei vaan niinku mene. Hän ei kuule, hän vaihtaa kieltä. Sir, head to the floor. Sir, head to the floor. Ja mä oon silleen, my motherfucking head. We not go to the motherfucking floor. Maybe the floor will come up to my head. Ja mitä hän kuvitteli kielenvaihto niinku aiheuttaa? Onko mun keho niinku suomeksi jumissa? Mutta hän löytää oikeinkin se, että français, oui, oui, oho. Tämähän menikin yllättäen. Sitten mentiin seuraava vaiheessa, tuli seuraava asana. Seuraava asana, ja se oli alaspäin katsova koira. Ja alaspäin katsova koira siis tehdään niin, kun kummatkin kädet lyödään lattiaan, kummatkin jalat lyödään lattiaan ja selkä suoraan nostetaan takapuolta ylöspäin. Ja muistan, kun mä tätä asenaa ekaa kertaa, mä olin hetken päästä miettimään, että hetkinen, tämä on varmaan tosi hyvä asento. Mutta mä en ole nähnyt ikinä koiraa tässä asennossa. Mistä tämä nimi oikein tulee? Tuleeko se siitä, että koiratkin katsoo sua alaspäin? Mitä täällä tapahtuu? No se kuvitella, jos mä olisin jossain puistossa tekemässä tämmöstä asentoa, niin koirat oikeasti pysähtyis ja ihmettelis. No ois syö. Mitä toi tyyppi tekee? Mitä toi oikein tekee? En mä tiedä. Se näyttää, että se tekee jotain joogaa. Joogaa? Mitä? Joo, se on semmonen asana. Asana? Mikä asana? Se on niinku asento mut intiaks. No miksi ne sanoo niinku asento mut? Kun ihmiset ei maksa sitä niin paljon. No mikäs asana toi sitten on? Ootas. Se näyttäis oleva insinööri, jolla iskias. Jos näen oikein. Sitten se tunti jatkuu ja mä tykkäsin sitä ohjaajasta yhdestä syystä, että hän vaan piti koko ajan positiivisen otteen ja rennon otteen. Ihan sama mitä tehtäviä hän antoi. Hän vaan oli silleen, ja sitten seuraavaksi näin. Ja sitten näin. Heitellä aika toisen päälle, näin. Ja mä sanoin, minäpä teen sen vaan, näin. Heitä käsi toisen päälle, näin. Ja mä sanoin, minäpä teen sen, näin. Voiko minun asuntolaina maksas itsessä, näin. Kiva asenne. Ja hän jatkaa, ja nyt ota sormen päällä varpaasta, näin.
Mä oon silleen, en. Koska mä en ymmärrä, mitä se voi tehdä. Fyysisesti tai astrofyysisesti. Ja mä katson, että tää on mahdotonta, tää on kiusaamista. Ei kukaan ole tommosessa asennossa ikinä. Ja sit mä katson mun eteen. Ja siinä ihminen mun edessä, jonka toinen jalka tulee täältä. Ja hänen samaan aikaan toinen jalkansa tulee täältä. Ja tämä jalka rupeaa yhdessä vaiheessa vilkuttamaan minulle. Ja hän kääntyy, tää on mun eka kerta. Soitan Kalevalaisen jäsenkorjaajan paikalle, johon oikeasti kohta tapahtuu. Yksi mun lemppari koomikoista ja lemppari ihmisistä, Tomi Hauki!